Hyvät ihmiset, meidän rumpali on Markku Refros. Meidän basisti Enolaisiin oli muuten aika pitkään espoolainenkin, asui Kilossa. Rahamiehiin. Sitten jotain tapahtui, se muutti Kuopion Korkinmäkeen. Hän on rakkauden Jarmo eli Jatu Motti. Kosketinsoittaja on opettanut minulle, että kaikki kosketinsoittajat ei ole riviurkureita niin kuin minä olin silloin, kun tota hommaa harrastin erässä tanssipäällissä. Suomen kuulein kiipparisti, Giant Organ, Klaus Vitun Suominen! Voiko 47-vuotiaana alkaa äänen muodossa? Suomen hikisin ja kaunein kitaristi, rikoskumppanini, lauluntekokaverini, meidän Mika Aho Madafakin Haapasalo! Awesome.